paljon tänne uteliaita asukkaita paikalle. Ja minä haluan käyttää tilaisuuden vielä hyväkseni ja toivottaa kaikille oikein hyvää naistenpäivää. Lauantainahan vietettiin naistenpäivää. Ja perjantainahan täällä sitä vietettiin karaoke-merkeissä, oli taas mukavasti laulajia. Ja tämäkin viikko saa näin hienon alun kuin tänään. Kuullaan vähän Suomesta Japaniin reissusta ja huomennahan meillä on mummodisko, mihinkä lähdetään isolla joukolla täältä. Keskiviikkona Foibe Akatemiassa ja torstaina taidehetkien parissa Saara Liljan johdolla ja sitten Markun pitämä elämänkaarikeskustelukin tällä viikolla, niin kyllä huikee tarjonta taas. Et tulkaahan vaan sankoin joukoin mukaan tapahtumiin. Tässä tilaisuudessa on tarkoitus myös, että te osallistutte keskusteluun, joten rohkaisen kaikkia myös sanomaan omia mielipiteitä. Ja tässä puhutaan myös matkustamisesta, niin mä tiedän, että tässäkin salissa on paljon porukkaa, ketkä on ympäri maailmaa matkustellut, niin jaetaan sitten vähän matkustuskokemuksiakin ja annetaan omia vinkkejä sitten nuorelle parille reissun varrelle. Mutta tervetuloa Mari ja Pete, mä päästän teidät vauhtiin, niin mä tuon sitten mikkiä teille asukkaille sitten, kun haluatte jotain kysyä, niin kättä ylös vaan. Mutta. Kiitos oikein paljon. Kuuluuko se? Kuuluu hyvin, hyvä. Mukava olla täällä ja mukava päästä jakaa meidän tarinaa ja meidän tulevaa matkaa. Eli me ollaan ensi viikolla lähdössä Suomesta matkailuautolla kohti lähemmäksi vielä, näin. Noin. Niin, eli ollaan lähdössä Suomesta Japaniin matkailuautolla ensi viikon, tai tämän viikon sunnuntaina. Ja sitä matkaa tullaan jakamaan teidän kanssa ja osallistuttamaan teitä myös siihen matkaan ja pääsette näkemään tarinoita matkan varrelta sun muuta. Mut mun nimi tosiaan Pete Pättiniemi ja tässä tyttöystäväni Mari. Niin naiset saa aina esitellä itsensä ensiksi. Niin. Kiitoksia ja kiitos kutsusta päästä tänne Foibe-kartanolle esittelemään meidän tulevaa reissua teille. Tosiaan mä oon Mari Muoniovaara, 32-vuotias Helsingistä kotoisin oleva nainen ja töissä tällä hetkellä viestinnän vastaavana, eli teen paljon somea, muita viestinnän toimenpiteitä, kuten mediasuhteita hoidan YMS tämmöisessä jenkkikonsulttitalossa. Mä vapaa-ajalla tykkään tosi paljon urheilla ja rakastan luontoa. Luonto on ihan mulle semmoinen niin kuin sydämen asia ja oikeastaan niin kuin meidän reissuillakin se luonnon keskellä oleminen on ollut yksi niin kuin tärkeimmistä jutuista meidän reissuilla. Ja tosiaan urheilun mainitsin, niin tykkään tosi paljon golfista, kesäsin pelata sitä Peten kanssa ja erityisesti laskettelusta. Lumilautailu on ihan mun juttu ja meille itse asiassa molemmille nämä liikuntavälineet sinne meidänkin reissulle messiin, että otetaan golfbagit ja laskettelukamat sitten sinne, että ne on meidän pääaktiviteetit. No, tosi iso fani on, miten sanotaan suomeksi, merielämä, eli rakastan kaikkia haita ja valaita ja delfiinejä ja itse asiassa mun semmoinen ikimuistoisin matka, mikä täällä on, niin on meidän reissuilla ollut, kun me oltiin ensimmäisen kerran Islannissa ja oltiin semmoisella valassafarilla ja sitten nyt viime vuodenvaihteessa käytiin Tromssassa tuolla ihan Pohjois-Norjassa katsomassa miekkovalaita, niin merielämä mulle sydäntä lähellä, mutta sitten ehkä Petestä muutama sananen. Jep. Eli 36-vuotias sekatyöläinen niin sanotusti, kansainvälistynyt tai välistänyt monta yritystä Pohjoismaihin, asunut kaikissa Pohjoismaissa paitsi Tanskassa, jopa toissa kesän asuin 4 kuukautta Islannissa, perustin sinne yhden suomalaisen yrityksen nopeasti. Eilen muutin takaisin Norjasta, kävin siellä taas yhden talven pelaamassa jääpalloa, olen 20 vuotta pelannut puoliammattilaisena jääpalloa Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa ja sen ohessa aina tehnyt töitä. Ja Norja vähän valittu senkin takia
tuon jääpallon takia ja sitten pääsi laskettelemaan paljon, joka on iso intohimoni. Ja sitten ehkä ikimuistoisin reissu, vähän adrenaliini, tämmöinen junkie on, että koitan vähän haasteita hakea, niin oltiin pari vuotta sitten ystäväni kanssa Libanonissa moottorikelkkailemassa. Ja siellä tosiaan on lunta ja paljonkin tietyissä paikoissa. Mutta joo, vielä kerran mennään takaisin siihen, että miksi me ollaan täällä. Niin haluttaisiin eka tietää, tai me tiedetään, että te olette todella edelläkävijöitä sosiaalisen median suhteen, mutta kuinka moni teistä asukkaista käyttää päivittäin sosiaalista mediaa? Melkein kaikki. Onko se sitten yleensä Instagramia vai YouTubea vai Facebookia? Insta. No se kuulostaa oikein hyvältä. Mutta se mitä me halutaan tehdä tässä, että yleensä siellä pääsee aika hyvin näkee videoita ja kuvia, mutta se, että minkälaista sisältöä näkee, niin siihen ei hirveästi pääse vaikuttaa. Niin se on meidän tarkoitus nyt, että päästäisiin yhdessä teidän kanssa ja Marin kanssa vähän niin kuin soveltamaan sitä sisällön tuotantoa siihen, että mistä te tykkäätte täällä. Ja sitten halutaanko me aitoja kohtaamisia, halutaanko me luontokuvia vai sun muita juttuja nähdä, niin se olisi tämän päivän tarkoitus, että selvitetään niitä asioita. Ja meillä on noin 1,5 vuotta aikaa mennä edestakaisin Japaniin, niin matkareittikin on sinänsä aika joustava, että jos teillä sattuu olemaan tuttuja tai kavereita tai sukulaisia matkan varrella, jotka haluaa törmätä suomalaisiin tai haluatte lähettää terveisiä heille, niin meillä on mahdollisuus aina vähän joustavasti käydä ympäri ämpäri sen suhteen. Joo, no sitten ehkä ihan pieni pohjustus vielä silleen meidän reissuihin, että miksi me oikeastaan lähdetään tekemään tämmöistä hullua matkaa, että ei ihan kylmiltään lähdetä ostettu autoa ja lähdetään ajaa Japaniin, että meillä on pieni tämmöinen historia tässä, onko se nyt 4-5 vuoden takaa, tosiaan kun koronapandemia iski tuossa vuonna 2020, no se oli vuosi kun me tavattiin ja mitä vuosi siinä ehdittiin hengailla, niin sitten vuonna 2021 ostettiin tosiaan tämmöinen retkeilyauto, eli asuntoauto. Tuolla muutamia, näette kohta lisää, me tehdään kunnon semmoinen virtuaalinen tour teille sinne auton sisällekin, mutta asuntoauto ja ajateltiin, että vitsi, niin että tämä on meidän mahdollisuus lähteä elämään tätä niin kuin lockdown-elämää muuallekin kuin vaan sinne kodin sisälle. Et otetaan läppärit messiin, pakataan kamat ja lähdetään ympäri Eurooppaa kiertämään meidän autolla ja tekemään etätöitä ja elämään sitä semmoista aktiivista elämää, niin kuin meillä on tapana ollut. No tällä hetkellä olen itse täällä ihan tiellä, mutta tosiaan tällä hetkellä semmoinen 140 000 kilsaa meillä on autossa ajettu, että se on aika paljon ja yhteensä 37 maata Euroopassa meillä on tullut plakkariin, niin vielä haluttaisiin vähän laajentaa tätä ja ottaa muutamia Lähi-idän maita ja Aasian maita sieltä siihen mukaan. Mutta sitten ehkä vielä pikkasen me haluttiin listata, näyttää, että missä kaikkialla me ollaan oikein käyty. Et just kun sanoin, että me ollaan käyty ympäri Eurooppaa, niin oikeastaan koluttu joka ikinen kolkka, mitä voi olla. Että täältä just aloitan 2021 me mentiin eka niin kuin tämmönen Suomen vähän niin kuin perinteinen reitti Hangosta Nuorgamiin, eli niin kuin eteläisimmästä pohjoisimpaa pisteeseen ajettiin semmoinen reitti ja sitten takaisin. Ja sitten ollaan tehty Itä-Euroopan matka, eli Virosta Kreikkaan, semmoista matkaa, Länsi-Euroopan matkaa. Käytiin tuolla Briteissäkin, mikä oli aika siisti kokemus, että mentiin lautalla sit sinne ja sitten sieltä takaisin. Sitten Islannissa, niin kuin Pete mainitsi, Pete oli siellä työreissulla ja sitten mä menin sinne ja sieltä tultiin sitten lautalla, mentiin Sveitsiin ja sitten sieltä Suomeen. Ja viimeisimpänä ehkä mitä meillä oli Länsi-Euroopan matka tuossa viime kesänä, mentiin tästä Helsingistä Saksaan ja ajettiin sieltä koko niin kuin Ranskan ja Espanjan ja näiden läpi Portugaliin. Ja
sitten takas. Mut nyt meillä olisi tosiaan ideana lähteä ensi lauantai-sunnuntaina Japaniin. Ja ehkä siitä, Pete, jos sä näytät vähän meidän reittiä, että mitä siellä on tulossa. Jep. Vielä on jonkun verran kysymysmerkkejä, mutta aika hyvin ollaan tutkittu reissua ja mikä on tarkoitus mennä, niin meillä on muutaman eri vaihtoehto ja se johtuu siitä, että me ei oikein tiedä, mitkä kaikki rajat on auki ja sitten muitakin kysymysmerkkejä sattuu olemaan. Mut me lähdetään täältä Helsingistä. Ensimmäinen pysähdys on Prahassa, Tšekeissä. Sieltä me käydään hakemassa meidän autolle tämmöinen tulli kautta viisumipaperi, mikä ollaan saatu sitä kautta, että Suomen autoliitto ei enää myönnä sitä. Ja se piti sieltä sitten saada hankittua, niin käydään se ihan fyysisesti hakemassa sieltä, että piti maksaa noin 10 000 € tämmöinen vakuusmaksu, mikä saadaan sitten takaisin, kun palautetaan nämä paperit, ja niitä papereita tarvitaan Iranissa, Pakistanissa, Intiassa, Nepalissa ja Japanissa kanssa. Ja se on paperilappu, mikä takaa sen, että sä et periaatteessa myy sun autoa näissä maissa, vaan että sä tullaat sen sisään ja tullaat sen ulos. Niin se on niin kuin valmiiksi tullauspaperi. Mutta Tšekkien jälkeen niin sitten mennään Romaniaan. Siellä on yksi vanha tuttu, joka pelaa koripalloa, Sasu Salin, jos joku tietää, niin hänen vaimonsa on vanha luokkakaveri, niin mennään katsomaan varmaan koripalloa ja laskettelemaan. Sitten siitä Bulgariaan, siellä on tällä hetkellä hyvät lumiolosuhteet, niin mennään sinnekin laskettelemaan. Sitten Kreikkaan, käydään Pohjois-Kreikassa. Mont Olympyksellä ollaan katsottu, että toivotaan, että siellä on vielä lunta, päästään sielläkin laskettelemaan. Ja sitten Kreikan jälkeen noi maat me periaatteessa, no Romaniassa ja Bulgariassa me ei olla käyty, mutta kuitenkin Euroopan maita, niin ei ehkä niin seikkailullisia, mutta sitten sen jälkeen tulee Turkki ja Turkin rajanylitys siitä. Sitten Turkista mennään Georgiaan, jossa on hyvät laskettelumahdollisuudet ja mä oon siellä kerran aikaisemmin käynyt, on todella hieno maa. Sitten Georgiasta Armeniaan ja Azerbaidžaniin. Sitten Azerbaidžanista otetaan luultavasti lautta Turkmenistaniin, mutta Turkmenistanin viisumi on aika vaikea saada, että se on avattu 2 vai 3 vuotta sitten, ne aukesi vasta turisteille koko maan, ja siellä on esimerkiksi säännöstö, että pelkästään valkoisia autoja keskustassa. Meillä ei nyt satu valkoista autoa olemaan, mutta turistiautot on joskus päässyt sinne keskustaan ajamaan, mutta Turkmenistanista sitten siirrytään Uzbekistaniin ja siitä Tadžikistan ja Kirgisia. Ja luultavasti siinä vaiheessa me joudutaan tekemään niin sanotusti U-käännös ja tulemaan takaspäin, että meillä on no-go-maat tai sellaiset paikat, mihin ei mennä tällä hetkellä, niin on Venäjä ja Afganistan ihan turvallisuuden takia. Ja sitten käännytään takaisin, tullaan Turkmenistaniin takaisin ja sitten siitä Iraniin, Iranin kautta Pakistaniin, Pakistanista Intiaan ja sitten Marin lempikohde ehkä ennen Japania, niin Nepaliin halutaan mennä käymään. Sitten meillä on, siinä on Bangladesh seuraavaksi ja sitten tulee Burma. Ja teilläkin tulee olemaan, niin oliko tällä viikolla, kun teillä on se luento näistä verkkopetoksista, niin Burman rajat on kiinni sen takia, että siellä on tämmöisiä scam-senttereitä ja Taimaa on pistänyt kaikki rajat kiinni, niin siitä kuulette lisää sitten keskiviikkona luultavasti. Mutta siitä koitetaan päästä Taimaaseen ja sitten Vietnamiin ja Vietnamin kautta toivottavasti päästään Kiinaan, mutta Kiinakin on haastava maa autoturisteille, eli meillä pitää olla tuommoinen opas koko matka Kiinan läpi mukana, ja siellä on tällä hetkellä asuntoautot kielletty, mutta koska meillä on retkeilyauto, niin se voi olla, että me saadaan lupa sinne mennä. Sitten Kiinasta Etelä-Koreaan ja Etelä-Koreasta lautalla Japaniin.
se on suunnitelma. Katsotaan, miten selvitään. Sitten meillä on muutamia kysymyksiä, että saadaan vähän aktivoitua teitäkin tähän. Ketkä kaikki teistä tykkää matkustaa? No niin, Nils, kerrohan vähän, missä olet tykännyt matkustaa. Onko sä koskaan itse mennyt matkailuautolla tai retkeilyautolla? Mä en ole koskaan käyttänyt retkeilyautoa, että mä oon aina kulkenut lentämällä. Ja henkilöautolla sitten tietysti Euroopassa. Ja Jenkeissä meillä oli vuokra-auto. Me lennettiin aina paikasta toiseen ja sitten vuokrattiin sitten henkilöauto ja ajeltiin sitten siellä paikallisesti. Sanotaan näin, että Euroopan maat mä oon kiertänyt kyllä ihan melkein jokaisen, paitsi nämä nyt ihan uusimmat, niin kuin Kroatia ja Montenegro ja näin, niin niitä en ole. Esimerkiksi niin Pariisissa mä oon käynyt kai 5 kertaa ja Venetsiassa useamman kerran. Ja, kyllä mä aika paljon on niin kuin kolunut tätä Eurooppaa. Mites Tellervo? En ole mikään kaukomatkailija ihan tässä Pohjoismaissa ja Italiassa muutaman kerran ja Ranskassa, mutta en missään näissä Välimeren eteläpuolisissa maissa. Kiinnostaisi tietää, että onko joku käynyt noissa tuolla Lähi-idän maissa tai Aasiassa, vai onko kaikki ollut siellä Pakistanissa? No kerro Pakistanista vähän. En mä voi kertoa, voi mä kertoa sen. Olipa kerran yksi lento, joka lähti Amsterdamista ja 1-2, meille tuli siinä ennen Pakistania tuli semmoinen tieto, että pitäisi tarkistaa, ketä lennolla on. Ja no sitten siellä olikin yksi diplomaatti, joka ei saanut Intian yli matkustaa. Ja sitten se katsan siihen kello 1:30 yöllä laskeuduttiin semmoiseen pimeeseen, joka oli se oli niin kuin kuoppa olisi mennyt sinne. Ja sitten sen jälkeen poliisia oli täynnä koko lentokenttä ja sen jälkeen lähdettiin, tämä on vaan tämä asia, lähdettiin auton, semmoisia pikkuautoja, missä oli pieni lava. Niillä laitettiin 3 aina istumaan ja sitten vietiin vähän pidemmän matkan päästä 30 kilometriä siitä kaupungista yöksi ja syömään sitten suoraan. Ja sitten, että kuka menee mihinkin huoneeseen. Sitten oli kaiken maalaisia siinä sitten ja yksi semmoinen australialainen täti kysyi multa sitten, että miten on, että voisiko hän tulla. Että kun syödään nyt, niin hän tulisi meidän huoneeseen. No ei vaan, luonnosta tietää. Siellä ei saa ulos ollenkaan. Siellä ei saanut kävellä minneen. Muuta kuin, tämähän oli pimeätä, kun me liikuttiin. No sitten okei, niin mentiin sitten sinne hotelliin ja täti kysyi, että voiko hän tulla. No sitten hän tuli, mulla oli tulkki tietysti, oma nuorin tyttö siinä mukana, joka puhui hyvin englantia, niin hän sanoi, että no joo, otetaan nyt vaan. Sitten mentiin huoneeseen syömisen jälkeen ja vähän siinä puhuttiin ja juteltiin ja tutustuttiin. Hän oli Australiassa syntyisin ja asui Ranskassa. Ja sitten kuinka on, 1-2 tuli semmoinen kopina. Semmoinen, me katsoin, että kirjahylly tuossa, mitäs tuo tuossa tekee? Pam, ovi aukesi siinä kirjahyllyn takaa. Sieltä tuli semmoinen musta mies sinne meidän huoneeseen ja mä ajattelin, että no nyt riitti. Se oli se. No niin, kiitoksia. Oi mitä tarinoita. Ihania. Täällä taisi olla vielä yksi. Taisi olla. Haluatko sä, sisko, kertoa jonkun? Ei ole yhtään hurjaa juttua vai? Noniin. Ei. Pienellä vaan ollut sairaalassa. No, kerro vähän siitä. No, mä menin riippukeinuun ja sitten riippukeinuissa tipahdin semmoista muuria päin ja sitten
kuljetettiinkin tämmöisillä paareilla sitten veneellä pari tuntia sitten sinne sairaalaan, jossa kultahampainen lääkäri vähän koputteli niskaa. Ja toinen lääkäri haki ruokaa ja syötti. Sitten tultiin taas takaisin ja majapaikkaan ja niin sitten ne kehotti, että pitäisi jäädä sinne pitemmäksi aikaa, mutta ei me kyllä jääty, että kipulääkettä vaan. Ja sitten päästiin taas sinne parin tunnin kuluttua sinne lentoasemalle, niin siellä tarjottiin sitten tämmöisiä kanahampurilaisia, josta mä sain salmonellan. Ja sitten lentokoneessa meni varmaan housuunkin ja sitten kun pääsi kotimaahan, niin heti vaan terveysasemalle ja sairauslomalle. Aikamoista. Hurjia tarinoita. Aplodit sillekin otetaan kaikille. Kiitos kun jaotte. No mut sitten seuraavana olisi kiva tietää, että monessako maassa olette käyneet? Haluuko joku huutaa sieltä? Yli 20. Wow. Mites Marja? Kyllä mä oon käynyt, mutta en mä nyt muista kuinka, mun pitäisi 10 ainakin. No se on upea. 20, 10. 12, wow. Parikymmentä, arvelinkin, että siellä herralla on monta maata tullut koluttua. No jotain ollaan jo kuultu. Onko jollain vielä mielessä joku, mikä on niinku erikoisin tai eksoottisin paikka? Kyllä mä luulen, että jos me vaan päästään käymään, niin mennään kaikki mahdolliset. Mä oon itse ollut Filippiineillä kerran, varmaan 5 vuotta sitten. Se oli tosi magea paikka. Niin siis muistaakseni Japanista menee siis lautta kaikille näille saarille. Niin se on kyllä sitten, varsinkin kun tullaan takaisin, niin katsotaan sit sitä mahdollisuutta, että päästäänkö. Se paikka. Noniin. Joo. Oi vautsi. Hieno. Ja mä itse muistan, mikä se saari oli, millä mä olin. Siellä on kyllä tosi upeita paikkoja kaikkialla. No mut joo, sitten otetaan ihan tämmönen lyhykäinen esittely meidän autoon ja meidän reissuihin ja mitä me yleensä, tai oikeastaan minä tykkään kuvata, ja mitä mä yleensä vaikka postaan tai julkaisen sosiaaliseen mediaan, niin tästä ehkä saatte semmoista jotain inspistä, että mikä sitten olisi teille semmoinen mieluisin, että kun me esitellään meidän reissua sieltä reissun päältä sitten tullaan juttelemaan teille, niin mikä on se semmoinen, mitä te haluatte nähdä, mikä on kaikista kiinnostavinta, niin vähän otetaan semmoinen katsaus. Mutta ehkä ensimmäisenä silloin 4 vuotta sitten, kun ostettiin tämä auto, niin tässä me ollaan ihan siis autokaupoilla ja kuvasin tämmöisen pienen videon siitä, että ihan tämmöinen niinku pakettiautomallinen ja sitten sisältä löytyy oikeastaan kaikki mukavuudet, että siellä on ruokapöydät ja työskentelypöydät ja ihan niinku kokonaan varusteltu keittiö, sitten takana parisänky, sitten meillä on vessa ja suihku tuossa sitten siinä tuon yhden oven takana, mikä tuossa näkyy, että oikeastaan kaikki menee sinne ja nyt pitää sitten, meillä on kauhea duuni tässä tämän viikon aikana karsia kaikki tavarat ihan minimiin ja ottaa vaan ne tarpeelliset mukaan ja näin. Niin, joo, no sitten se näkyy ehkä jossain seuraavassa kuvissa, mutta meillä on tosiaan, tässä on 2 sänkyä takana ja sitten meidän auto on semmoinen, missä on katolla semmoinen teltta, mikä nousee, että me ollaan sitten muutaman kerran pystytty ottaa vaikka kavereita mukaan sinne, että 4 henkilöä mahtuu ja mahtuu ehkä enemmänkin, jos tiivistää, mutta 4 hengelle tosiaan tuo auto on suunniteltu. Mutta joo. Jep. Elikkä aika monesti, kun ihmiset matkustaa matkailuautoilla ja Suomessakin näkyy noita campingpaikkoja paljon, mutta sitten tämä uusi buumi, mikä on tullut, on tämmöinen puskaparkkibuumi, eli parkkeerataan vähän mihin sattuu ja missä rannoille sun muita, missä on niinku hyvät parkkeerausmahdollisuudet, ja siihen
siihen tarkoitukseen me käytetään tämmöistä sovellusta kuin Park for Night, eli me nähdään, missä muut ihmiset on parkkeerannut, antanut arvosteluita ja mitä palveluita siellä on sun muuta. Eli onko vessaa, onko veden täyttöä, onko harmaa veden tyhjennystä, vessan tyhjennystä sun muuta, löytyykö internetti sun muuta. Niin ne on niin kuin tämän sovelluksen avulla niin melkein ympäri maailmaa löytyy parkkipaikkoja. Lähi-idässä on vähän vähemmän tällä hetkellä ihmisiä, jotka on niin kuin merkannut parkkiksia, mutta varsinkin Suomessa, Pohjoismaissa, niin tosi paljon löytyy niin sanottuja puskaparkkeja, mistä ei tarvitse maksaa mitään. Ja oltaisiko me oltu ehkä yhteensä maks 20 kertaa campingpaikoilla. Silloin kun tarvii pyykit pestä sun muut, niin mennään niihin. Tai jos on sähköt loppu ja pitää akut saada lataukseen, niin semmonen. Ja tässä näkyy ehkä, mitä tämmöiset parkkipaikat aina välillä voi olla. Että tää on Albaniassa. Ajettiin todella pimeässä puoli tuntia ylös tuommoiselle vuorelle. Sanotaan, että Maril meinasi ehkä usko loppua pari kertaa siinä pimeydessä, mutta päästiin perille, parkkeerattiin auto. Me ei tiedetty ollenkaan, mitä siellä on siellä ylhäällä. Aamulla herättiin joskus 5:30, 6 aikoihin auringon nousuun ja sitten nähtiin tämmöinen maisema, niin ne on niitä palkitsevia hetkiä matkailussa meille. Ja tässä on sama sitten tällä paikalla, niin oli itse asiassa sillä aamulla niin oli jonkun pariskunnan hääkuvauksetkin. Ja sinne me tultiin 2 suomalaista turistia pilaamaan ne kuvaukset ja otettiin omat kuvamme sieltä. Ja tässä ollaan, oliko tämä Montenegro? Niin Mari teki töitä, joi kahvia, mä otin lounasuiskentelut ja tämäkin on semmoinen parkkipaikka, missä me oltiin siis yötä ihan tuossa veden vieressä ja tuolta sovelluksesta oltiin löydetty toi paikka. Tuossa ollaan Saariselällä Kaunispään huipulla, taisi olla ensimmäinen reissu, kun tehtiin. Yö oli aika tuulinen, mutta sitten aamulla ja saat parempi puhua ja seuraava päivä oli tosi hyvä. Laskukelit sun muut. Ja tuossa näkyy sitten pari vuotta sitten, niin oltiin Lofotit siinä ja kerättiin itse asiassa tuosta rannalta omat simpukat, tehtiin simpukkapastaa tuoreista simpukoista ja sitten tämä oli tältä kesältä, kun oltiin Espanjassa, Pohjois-Espanjassa Ribera Sagra nimisessä paikassa viinitiloilla käytiin ja löydettiin aika makea yöpaikka siitä. Ja vasemmanpuolinen on Portugalista, Peniche-nimisestä paikasta, surfikylästä. Sieltä löydettiin aika makea paikka. Ja sitten on Färsaaret. Se on semmoinen maa, mikä ainakin mulle jäi todella hyvin mieleen. Ja en olisi ikinä uskonut, että on niin hieno paikka kuin mitä on. Ja sitten ehkä vähän sitä vastakohtaa, että aina ei ole hienoja luontoparkkipaikkoja, vaan aina välillä joudutaan vähän parkkeeraamaan tien sivuihin autojen väliin. Mutta nämä on sinänsä hyviä paikkoja, koska nämäkin tuntuu, tai on tosi usein turvallisia, kun siinä on muita ihmisiä välissä. Ja näköyhteys tuohon tielle on hyvä, että sitten aina välillä kun mennään keskelle metsää ja sieltä tulee yhtäkkiä nuorisoporukka leireilee siihen viereen tai soittaa musiikkia, niin siinä on aina pikkasen tutina, että mitäs tässä käy, mutta tähän mennessä ei ole. Ainoa sakko, mikä ollaan saatu, niin on itse asiassa ensimmäinen yö, kun yövyttiin Hangon rannalla, niin silloin poliisi tuli koputtaan 2:30 aikoihin ikkunaa ja antoi, oliko se metsäparkkisakko, 30, niin se oli joku 30 € saatiin sakko siitä, mutta siitä oppineena. Joo. Ja
sitten ollaan kans käyty tapaamassa paljon kavereita, niin tuossa ollaan yövytty ihan Lontoon keskustassakin. Ja tuossa näkyy itse asiassa toi nostokatto kanssa, että miten se tulee ylös siitä autosta ja miten siellä pystyy sitten sen alla on paripeti kanssa. Ja sitten tuossa toisessa on Galicia, eli kans Pohjois-Espanjasta rannan lähettyvillä, oli hieno paikka. Pari kesää sitten oltiin Itävallassa. Toi on melkein juhannukselta otettu kuva, kun käytiin jäätiköillä laskettelemassa. Ja se on yllättävän korkealle, onko se 3500 metriä melkein se vuori siellä. Niin päästiin hyvin sinne. Ja sitten tuossa on vieressä Portugalista tältä kesältä. No sitten ehkä vähän sitä oikeaa elämää, että miltä se näyttää. Tuossa näkyy tosiaan meidän toi peti, mikä on siellä takana. Niin ihan semmoinen parisänky, aivan upea. Nukun parhaat yöuneni aina siellä. Odotan tosi paljon sitä, että päästään viikonloppuna reissuun, niin pääsen taas nukkumaan. Ja tässä näkyy, että etätyöt onnistuu myös tosi hyvin. Mä raahasin, tää varmaan pari vuotta sitten, mä otin siis ihan erillisen näytön töistä ja läppäriä ja kaikki näppäimistöt messiin ja ajoin. Tää on varmaan jossain Espoon metsässä, mä ajoin vaan sinne ja oli joku tyyli kokonaisen viikon, jossa kiersin eri järviä ja yövyin vaan siellä ja tein töitä, niin se oli aika makea kokemus, mutta tää on tosiaan semmoinen settinki, mitä mä tuun vielä tekemään tässä, mitäköhän 4 kuukautta, että mä otan koneen messiin ja teen etätöitä hetken siellä ennen kuin jään sapattivapaalle, mutta etätyöt tosiaan onnistuu erittäin hyvin, kunhan on vaan nettiä, että pitää se aina varmistaa. No tässä ehkä ihan muutama kuva siitä, kun oltiin mun unelmareissulla tuolla Pohjois-Norjassa Tromssassa. Täällä on itse asiassa ammattivalokuvaaja ottama kuva, mutta sitten on myös Peten ottama kuva, mikä on mun mielestä jopa itse asiassa hienompi. Niin en tiedä mitä mieltä te olette, mutta oli aika siisti kokemus ja en olisi kyllä ikinä uskonut, että miekkavalauta näkee niin kuin noin läheltä. Et se oli aika makea kokemus, aamu 9 herättiin ja ne tuli heti siihen viereen pintaan. Niin tämmöisiä kokemuksia autolla sitten pääsee näkemään. No sitten me ehkä ei ole niin semmoisia perinteisiä karavaanareita, tai itse ainakin näen perinteisenä semmoisena karavaanarina just niin kuin, että se ruoanlaitto on semmoista aika simppeliä ja välillä on sitten niinku purkkiruokaa ja kuivamuonaa ja muuta, mutta meillä on tosiaan, halutaan hyödyntää meidän keittiö ihan täysin ja itse tosiaan mä unohdin mainita tuossa alussa, mutta mä oon entinen sushikokki, niin semmoinen kokkitausta sieltä, niin on fanaattinen pakukokkaaja, niin kokkaan aina meille gourmet-ruokia pelkästään, niin katsotaan, että miten sitten meidän 1,5 vuoden reissulla, kun rahat loppuu, että mitä tulee kokattua, mutta se on meille tosi tärkeää ja tässäkin muutama esimerkki, että miltä meidän ruuat näyttää, että on niinku sienirisottoa, viinit aina messissä ja on aamiaiseksi, on pannukakkuja ja munia ja kaikkea tämmöistä, että se on meille tosi tärkeää ja että vaikka eletään tälleen budjetilla, niin ruokaan pitää panostaa. Sitten mitäs vielä? No sitten vielä vähän aktiviteetteja, mitä me tehdään, niin kuin mainitsin alussa, golfia, laskettelua, niin ihan muutama esimerkki tässä taisi olla Espanjassa ja sitten Pohjois-Norjassa, Narvikissa. Joo. Ja tosiaan sen takia, miksi me ollaan täällä, on se, että me halutaan ottaa teidät mukaan tälle meidän matkalle ja osallistaa teitä ja meitä mahdollisimman paljon tähän, että miten me saadaan tästä mielekästä molemmille, niin me haluttaisiin tässä vaiheessa kuulla teiltä ajatuksia esityksestä, ajatuksia siitä, mitä näitte, mutta myös siitä, että mitä haluaisitte nähdä, että kun tullaan sitten virtuaalisesti teille kertomaan meidän reissusta ja miten on mennyt, niin mikä on semmoinen asia, mikä kiinnostaa, että onko se semmoinen arkielämä, onko se luontokohteet, onko se kulttuuri eri maissa, kaupungeissa, onko se kohtaamiset ihmisten kanssa, niin ajatuksia, mitä herättää. Miten teille saa yhteyksiä tässä välillä?
Varmaan helpoiten Instagramin tai ihan WhatsAppin kautta. Että kyllä. Et miten meihin saa yhteyden matkan aikana, niin sanoin, että Instagramin kautta saa varmaan Mariin parhaiten yhteyden ja muhun kanssa hyvin. Ja sitten varmasti voidaan jommankumman puhelinnumerokin ottaa tuonne mukaan, niin saa WhatsAppin kautta laittaa viestiä. Eikö se puhu siellä? Puhu. Kun Japanissa ei ole käynyt, niin kaikki kiinnostaa. Ei ole mekään vielä, että katsotaan mitä sieltä löytyy, sanotaan näin. Että. Oletteko te yhtään semmoisia ihmisiä, ketkä tykkää kiertää nähtävyyksiä, kun te olitte tuossa ainakin paljon ollut siellä luonnossa ja niitä elämyksiä, niin onko teillä mielenkiintoa kuitenkin lähteä katsomaan näitä? Kyllä nähtävyyksiä tulee yllättävän paljon nähtyä, mutta sanotaan, että ehkä niinku suurkaupunkien ulkopuolella. Et mitäs meillä on, just katsottiin, mikä se oli se, mikä se silta oli siellä Bosniassa, missä oltiin, Mostarin silta, niin semmoiset paikat kiinnostaa. Ja Niin just ehkä vähän semmoiset niinku uniikimmat, missä muut ei ole käynyt. Et se on niinku, semmoiset kiinnostaa ja just semmoiset, että paljonhan mekin niinku, somessa pyöritään, niin paljon sieltäkin näkee paikkoja, mihin halutaan mennä, mutta sitten välillä se on oikeasti aika siistiä mennä vaan ajaa johonkin kaupunkiin ja sit sä et tiedä siitä mitään ja sit sä yhtäkkiä löydät sieltä jotain tosi siistiä, mitä kukaan ei ole vaikka vielä someen jakanut, niin semmoiset on ehkä hienoimpia kokemuksia, kun löytää jotain ihan uutta. Ja niitä koitetaan kyllä sitten tuoda just esiin ja aika silleen sekalaisesti luontoa, mutta sitten myös sitä kulttuuria, kaupunkeja ja näin. Niin. Kyllä, ja tässä on myös idea se, että me päästään tuolla immersiivisessä tilassakin tähän matkalle mukaan, eli Marilla ja Petellä on semmoinen 360-asteinen kamera siellä mukana, niin päästään sitten näihin elämyksiin, niin te voitte siltäkin kantilta miettiä, että mitä haluaisitte nähdä. Tuliko Pentille heti joku mieleen, mikä olisi kiva? No ei. Mä tiedän ainakin, että sä oot kova luontoihminen, niin varmaan olisi kiva nähdä niitä hienoja luontomaisemia, niin kuin tossakin jo oli. No joo, se on kyllä totta. Ja kuvia ja videoita saa molempia. Tietysti turistikohteet kaikki ja maisemat kiinnostaa, mutta ihan olisi kiva jostakin paikoista nähdä sitä arkea, ihmisten arkea. Joo, se on meillä suunnitelmissa kanssa, että huomaa, että se on ehkä semmoinen kiinnostavin jopa, mikä kun on paljon tehnyt nyt somea itse, niin että mikä ihmisiä oikeasti kiinnostaa, että kauniit maisemat toki, mutta sitten just sitä semmoista ihmiskohtaamista ja meidän arkea ja mitä kaikkea siellä on. Niin. Sitten kiinnostaa se, että kun te siirrytte kohteesta toiseen, niin olisi aina joku kuva, missä milloinkin olette. Et voidaan seurata sitä teidän matkaa sillä tavalla. Nouseeko vielä jotain vinkkejä? Hilkka on kulttuuri-ihminen, olisiko kiva päästä johonkin jotain sitä puolta? Joo, nimenomaan mä oon kiinnostunut eri maiden kulttuurista. Ihan mitä liian sitten onkin, on se sitten näyttelemistä tai taidetta tai jotain, mutta se kiinnostaa. Nyt rohkeasti vaan kaikki hullutkin ideat kehiin. Muakin kiinnostaisi nähdä vähän sitä karumpaakin puolta sieltä reissusta, kun yleensä näkee nämä kaikki silotellut hienot jutut, niin näkisi sitten sitä, mitä se niinku pahimmillaankin siellä on. Matkabudjettia kysytään täällä. Onhan se mietitty se matkabudjetti, että kyllä se on pankkitili katsottu, että paljon siellä on varaa, mutta me ollaan tällä hetkellä yllättävän paljon jouduttu maksaa etukäteen. Sanotaan, että mä asuin Norjassa ja
mulla meni pelkästään rokotuksiin noin 500 €, että saatiin, mikä se oli, Japanin aivokuumerokotus ja vesikauhu ja sun muut. Tällä hetkellä auto on korjauksessa tai huollossa, että saadaan se kuntoon, niin siihen menee 2000 €. Mutta sitten kun päästään matkan päälle, niin me ollaan laitettu semmoinen tavoitebudjetti, että maksimissaan 100 € päivässä käytettäisiin sisältäen bensan, sisältäen ruuat. Ja sitten se on sinänsä aika vähän, mutta sitten kun mennään Turkkiin niin, ja siitä eteenpäin, niin bensan hinta alkaa olla aika halpa ja ruuan hinta alkaa olla aika halpa. Sitten aktiviteetteja, jos ei niitä joka päivä tee, niin silloin pystytään pitämään se hinta. Ja sanotaan, että kipuraja menee jossain 150 € per päivä. Ja mitä me laskelmia tehtiin, niin noin 50 000 € menee reissuun. Et se on niinku semmoinen realistinen. Se riippuu aika monesta asiasta, mutta semmoinen 1,5 vuotta me ollaan laskettu. Et me ollaan laskettu, että me oltaisiin Japanissa ensi tammikuussa, ensi uutena vuotena tammikuussa suurin piirtein. Sitten me saadaan Japanissa olla 3 kuukautta ilman viisumia, ja sen jälkeen pitää joko hakea uusi viisumi tai sitten keksiä jotain muuta, niin siinä vaiheessa varmaan lähdetään ajelemaan takaisinpäin. Ja Marilla on tosiaan vuoden sapattivapaa kesäkuusta lähtien, niin sitten seuraavana kesäkuuna pitäisi olla ainakin tietokoneen päässä takaisin töissä, niin elokuussa saatiin 1 kuukausi lisää saman tien. Tapahtuu. Kyllä. Joo. Eli periaatteessa teillä ei ole mikään kiire, että te voitte siellä niinku rentoutua välillä. Kyllä. Joo, kyllä se on tarkoitus, että mennään matkan takia eikä päämäärän takia. Että se olisi niin kuin helppo tavallaan, jos mentäisiin pelkästään päämäärän takia, niin voitaisiin lentää Japaniin ja olla siellä se 5,5 vuotta, mutta kyllä se matka on se, mikä ratkaisee ja pystytään sen takia ottamaan kanssa aika rennosti tietyissä paikoissa. Mutta kyllähän nuo viisumit sun muut rajoittaa hieman sitä, että miten paljon pystyy olemaan missäkin maassa. Ja me voidaan varmaan tässä matkan varrellakin heittää teille kaikkia ideoita, mitä meidän mieleen tulee tässä. Jos ei nyt heti tule, niin tässä sitten meillä on 1,5 vuotta aikaa tässä. Kyllä. Ehdottomasti. Ja Todella pieni. Pieni riski. Ei, kyllähän tuossa on niinku ihan todellisuudessa siellä on tiettyjä riskimaita ja ollaan oltu yhteyksissä ihmisten kanssa, jotka on tehnyt sen tai samoja maita kolunnut nyt, oliko viimeiset nämä 2 suomalaista, jotka meni Honda Monkey mopoilla Suomesta Taimaaseen, niin niihin ollaan oltu yhteydessä ja kysytty, että onko mitään vihjeitä, onko mitään. He kehu esimerkiksi Irania tosi turvalliseksi ja hyväksi maaksi. Mitäs muita? Pankkiin ollaan oltu yhteydessä, että jos tapahtuu jotain, niin he tietää meidän matkasuunnitelmat ja pystyy sulkemaan kortit ja tilit ja kaikki tommoset. Ja ulkoministeriön tehdään matkustusilmoitus ja mikäs muu riskianalyysi ollaan tehty. Riskejä on, sanotaanko näin, että se on. Niin, satelliittipuhelin on mukana, mutta siinä vaiheessa kun se ostettiin, niin selvisi, että Intiassa esimerkiksi satelliittipuhelin on kielletty. Ja siellä on ihmisiä joutunut sen takia vankilaan rajoilla, että on ollut satelliittipuhelin mukana. Niin. Harrastetaan sillä Kiinan, Etelä-Kiinan ja Vietnamin rajalla. Mitä ammattia? Niin. Ei ole salakuljettaja. Se on totta, se on totta. Ja sittenhän on kans noi onko se Kuwaitin ja Irakin värillä, kun salakuljetetaan bensiiniä. Niin sekin on niinku
Niitä, joo. No aika tämä Minian siskon mies on vankilassa tämmöisestä sattuneesta syystä, kun joutui tämmöiseen pomon asemaan, niin hän ei tiennyt, mitä hän kuljettaa. Ne oli näitä eläinteosia ja nyt onko se nyt 11 vuotta vankilassa vai mitä tällaista? Toi on hyvä vihje, että ei oteta mitään matkaa, mitä muut antaa meille. Että jos joku sanoo, että tässä on teille lahja, niin ehkä 2 kertaa. Niin. Kyllä, joo. Pete ajaa pikkasen enemmän, mutta mulla on kyllä semmoinen tavoite, että mä haluan ajaa joka ikisessä maassa ainakin hetken. Että Euroopan maissa on ajanut jokaisessa, niin se on sellainen, minkä mäkin haluan. Check the box. Mitäs herääkö vielä muita? Voidaan siis ehdottomasti, kun pidetään teille näitä meidän reissukertomuksia, niin otetaan lisää sitten ideoita ja ajatuksia teiltä. Ja olisi sitten mahtavaa päästä myös, siellä on, kun puhuttiin niistä komelluksista, niin tehdään sitten teidän kanssa semmoista yhteistä ongelmanratkaisua, että miten selvitään tietyistä tilanteista ulos ja näin. Että otetaan teidät kunnolla siihen mukaan matkalle, että ei ole vaan, että me seikkaillaan, vaan olette siinä mukana seikkailussa. Jotenkin tämä sattui mulle tämä mikki. No viime loppukesä meillä oli ystävämme häät oli Italiassa ja sitten mä ajoin kaverin kanssa, Italiaan. Mari lensi sinne Italiaan, mutta käytiin viinitilalla, missä me oltiin aikaisemminkin käyty Marin kanssa ja silloin todettu, että tämä tie, mitä Google Maps näyttää, niin se on liian pieni tolle autolle. Ja soitin sinne viinitilalle ja se kysyi vielä multa, että muistatko miten tänne ajetaan, niin totesin, että kyllä. Ja sitten ajettiin sitä Google Mapsin osoittamaa reittiä ja se olikin sen verran pieni, että se auto ei mennyt siinä, mutta siinä ei ollut silloin hyvää kartturia mukana, vaan todettiin 2 ystäväni kanssa, että kyllähän se nyt tuosta menee olivipuitten läpi ja siellä, niin sinne me jäätiin sitten keskellä sadetta ojaan ja todettiin, että koko pikkukylä, missä asui ehkä 300 ihmistä, niin on siltä illalta kiinni, että ainoa paikka, mikä oli auki, oli se viinitila ja saatiin hyvät viinit ja mentiin takaisin autoon nukkumaan ja sitten seuraavana, se oli vähän vinossa, mutta ei pahasti, mutta sitten seuraavana aamuna niin soitettiin vakuutusyhtiöön ja ne lupas järkkää tuon hinausauton paikalle auttamaan meitä, mutta tie oli sen verran pieni, että ei hinausautokaan halunnut sinne tulla, niin italialaisittain niin siinä meni se 3 tuntia ennen kuin edes joku soitti meille. Ja sitten siinä onneksi tuli yksi pyöräilijä vastaan, joka sitten sen kanssa saatiin tunkattua auto ylös ja päästiin jatkamaan matkaa. Jaetaan mielellään ne kuvat siitä kommelluksesta teille myös. Sieltä on hyvää kuvamateriaalia. No pari kertaa Islannissa silloin kun oltiin ja sitten nyt, oliko se viime keväänä me oltiin Sveitsissä, niin molemmissa puhkes rengas keskellä motoria ja se on aika tuommoisella isolla autolla aikamoinen kokemus, kun se niinku kuulostaa, että auto räjähtää, niin meni ihan siis säpäleiksi ja rengas oli semmoinen märkärätti. Ja no Islannissa meillä kävi hyvin. Tuli heti hinaaja ja saatiin uusi rengas ja päästiin jatkaa matkaa. Ja itse asiassa Sveitsissä kävi silleen, että soitettiin vakuutusyhtiöön ja taas hinaajalle, mutta sieltä tuli joku sitten ihan jossain 5 minsassa, joku hinausauto vaan ajoi siitä ohi ja pysähtyi siihen eteen ja vaihtoi meidän renkaa ja oli silleen kiitos. Mä olisin, että pitääkö tässä maksaa? Ei moikka. Sitten se vaan lähti. Se vaihtoi meidän renkaa siis. Että mä en tiedä, että tämä on joku sveitsiläinen palvelu, mutta tässäkin sitten kävi onneksi hyvin. Mut mitä, onko me jotain muita? Ei meni ihan kauheasti. Mä luulen, että tässä tulee sitten tällä matkalla saattaa tulla
kommelluksia, että katsotaan sitten mitä. Ei tule. Koukutetaan puuta. Oota Raija hetki. Ikimuistoinen tapahtuma. Me oltiin tämmöisiä Espanjan matkaajia ja vuokrattiin aina auto sieltä ja sitten lähdettiin Gibraltarille. Oltiin siinä aika lähellä, siitä ei varmaan olisiko ollut 2 kilometriä siihen rantaan, niin oli jono ja auto pysähtyi ja yhtäkkiä nähdään, että auton ympärillä on joka puolella miehiä ja ikkunat äkkiä kiinni ja ne meinasi renkaat ottaa meidän autosta. Sitten päästiin eteenpäin siinä ja yli Gibraltarin ja päästiin siihen ranta-alueelle, niin nähtiin, että parkkipaikka on niin täys, että siellä on 4 miestä, jotka nostaa niitä. Siellä oli aika paljon folkkareita, näitä pieniä folkkareita. 4 miestä nosti sitä autoa siitä parkkipaikasta, että sai seuraavan sen parkkipaikan. Me käännyttiin ympäri ja lähdettiin seuraavalla lautalla takaisin. Se on jäänyt ikuisesti kyllä mieleen. Vaarallinen paikka. Hienoa. Me kiitetään tästä Mariaa ja Peteä ja toivotetaan hyvää reissua ja jäämme mielenkiinnolla seuraamaan tänne. Ja olkaamme yhteyksissä. Vai mitä? Kiitetään heitä. Kiitos. Saa laittaa tekstaria mulle.